Tervetuloa taas, rakkaat katsojat, valoaaltojen viimeisen videon pariin. Niin siis sanoit sä viimeisen videon pariin vai? Mitä mä, kuulinko mä nyt ihan väärin? No joo, kyllä tää näin on. Tää on meidän viimeinen YouTube-video, ainakin tällä erää. Niin, kaikki asiat tulee joskus päätökseen ja nyt me ollaan tehty matikassa sellainen päätös, että näitä valoaaltovideoita, että me ei olla onnistuttu oikeastaan saamaan näitä lentoon, että se jotenkin katsojamäärät on välillä jopa vähän pudonnut siitä, mitä ne joskus parhaimmillaan ollut. Ja tämä itse asiassa vaatii niin paljon duunia, että samaan aikaan kun me molemmat tehdään vielä omaa kanavaa, joka vie aika paljon resursseja sekin. Ja tämä on tavallaan vähän ikä vähän haikea olla tietyllä tavalla, mutta eihän meidän yhteistyö silleen lopu ja aina pitää ovia. Niin, nimenomaan. Ei kuitenkaan tarvi välttämättä niin ovia sulkea kokonaan. Et ei me tiedä, kun me jotain vielä keksitään, ettei me valoaaltoja kokonaan haudata, mutta katsotaan missä muodossa se tuossa kevään aikana tulee, jos tulee. Joo, näinhän se menee, että resurssit ei riitä kaikkeen ja tosi hienoa kiitokset niille, jotka on jaksanut meitä seurata ja katsoa näitä videoita, mutta... Joo, ehdottomasti. Hei, niin, suuret kiitokset ja kommentteja tullut tuolla kadulla, kun ihmisiä nähnyt ja muuta. Suuret kiitokset siitä. Ja oikeesti on vähän haikea fiilis ja valoaaltoja on tehty, jos lasketaan podcastit mukaan, niin on tehty aika helkkarin pitkään oikeesti. 3 vuotta ainakin. Niin, jotain sen tapasta. Niin. Mutta nyt toistaiseksi se menee jäähylle, ei voi mitään. Ja me jatketaan noiden omien YouTube-kanavien tekemistä kyllä. Ja saatetaan vähän tehdä yhdessä niitäkin. Ja kaiken näköisiä juttuja, ei sitä vielä tiedä mihin tässä menee, eikä tässä nyt ole mitään lopullisia nauloja arkkuun hakattu siinä mielessä kylläkään, että... Niin, tosiaan, että jos meitä edelleen haluatte kuitenkin seurata, niin painetaan linkit tuonne meidän niin sanottuun descriptioniin molemmien kanaville ja loppuu sitten vielä nappulat, mistä voi käydä tilaamassa. Et se on englanninkielistä materiaalia, mutta muuten aika paljon pyöritään valokuvauksen ympärillä joka tapauksessa. Näin on, joo. Että aika samoilla, jossain määrin samoilla teemoilla ja varmaan vaikka meillä on omat kanavat, niin tullaan saattaa ehkä esiintyä yhdessä jossakin jaksoissa kyllä. Ihan tähän lopuksi vielä niin suuret kiitokset kaikille katsojille. Ja vielä kerran joo. Vielä kerran, vaikka tässä on moneen kertaan ja myöskin kaikille maahantuojille, jotka lainannut erilaista härpäkettä, mitä me ollaan testailtu noita videoita. Videothan jää tietenkin tubeen, että niitä voi edelleen katella ja varsinkin näin talvella on kiva katsella jotain kesäistä videota, kun ollaan hörvelty jossain Espoon perukoilla erilaisia juttuja tehdään, mutta eiköhän me kuitata tää homma ja lähdetä uusiin seikkailuihin. Näin on. Morjes. Moi moi.